ja tervetuloa. Udemy Neo pari ja tämän videoaiheena on aamulive ja hetken vaihe. No, mä nyt päätin tehdä tänne se aamuliven, koska en mä nyt videota jaksan nyt tehdä, niin päätin tehdä aamulive. Joo. Tämä ensimmäinen viikko on jo mennyt takana tai on enää keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai ja sunnuntai. Joo, mä ajattelin ottaa tabletin mukaan aina, kun mä menen kävelylle, jos mä teen liveä kävelylle, jos tulee niin kävelyn liveä ja aina vihaa kommenttia, niin jos tää puhelin ei suostu tekemään mitään yhteistyötä mun kanssa, niin sen takia mä otan noin tablettiin mukaan aina. On helpommin sitten bännätä ihmisiä, jos ei osaa käyttäytyä chatissa ja aika kummallinen kommentti on ollut live-tallennemin teon. Joku on halunnut nähdä mun kainaloon. En mä tiedä minä nähtävän siinä. Joo, se on vaan perus kainalo. En mä tiedä mikä, mitä sit hieno siinä kainalossa on, et mitä näyttää.
tanoin se ja mennä pesulle ja pestä samalla pyykit. Joo. Herätys. Aika hyvin näkyy noin viimin nimmari. Joo.
pari aamuihin, tai aamuinen siinäkin, niin vitsi kun ääni lähtee niin. Aamuinen hilkki, niin rätsin peliä pelaajan. Tämä on muuten ensimmäinen tämän vuoden aamulive. Ihan sama vaikka ei tuu katsoji. Vai se, että täällä kävi. Ai. Ei oo ne onnistunut. Kun pitää tehdä 1000 takavauhtia muistaakseni.
Ärsyttää. Ärsyttävä painos, kun ei lähe päälle. Nyt mä voin periaatteessa lopettaa, kun... Voin nyt periaatteessa lopettaa video tähän. Mulla on kaikki autot ostettu jo tässä hintkiin. Että joo. Mä eikä bossu juna. Huomaa, että Pekka Ilosuu ei ole lukenut mun striimin sääntöjä. Katsojat eivät ehdottele. Katsojat eivät ehdottele mitään videoideoita. Mitä paikalla on jäänyt lukematta? No. Streamin säännöt. Varsinkin se kutos streamin säännö, missä lukee tälleen. 6. Ei saa ehdota videoita.
Mutta mä alan nyt lähteä pikkuhiljaa töihin päin ja joo. Tänään mä saan kuulla, että miten käy tuosta, muutanko mä vai en muuta vai löytyykö kämppä vai eikö löydy kämppä. Minä ainakin haluan pois, mahdollisimman äkisti pois täältä. Haluan muuttaa pois paprikapannun luona. Ja se, että jos mä oon ensi jouluna muualla asun, niin mä voin jo pelata koko joulu ja rauhassa. Ja uudena vuotena en voi pelata ihan rauhassa. Mutta niin nyt aina on puhuna joulusta ja niin. En mä nyt pyykkii alvilla erää, kun siinä on niin kova kyllä, että tässä päällä, niin mä olen sanonut tuolla. Joo, ehkä mä lähdin jo tuonne kyytiä odottelemaan. On ihan etää ensiksi toi paprikapannu lähtee noista. Milloin Jonnet oppis noi striimin säännöt? Varsinkin se kutonen. Jos se ei mene, mikä tää on, niin tää on tämä. Tämä on se, mikä oli tuossa kameran. Näkyvyydellä. Joo, mä en ole nyt tabletilla tuuri mukaan, koska mä voin periaatteessa.
Niin mä voin periaatteessa laittaa tuolla tabletin puhelimen laturiin. No. Jos tulee tarvet. Tänään tulee pelistriimi, koska noin on nyt asennettu noin ostamat pelit. Niin tänään tulee pelistriimi jostakin varmaan MV2:sta tai ja MV2:sta ja niin. Mulla tänään oman pelin internetin. Mikä juttu, kun ei meinasi ensiksi laittaa toi ulkohousu, mut päätinkin laittaa kenkän jalka. En mä meinaakaan laittaa ulkohousu, koska mä en kyytipalvelulla. No miksi te sitten meinasit ottaa? Ei, kun nää oli siinä mun takin tiellä. Mä siirsin niitä. Sivuun, mä kyllä mä en tiedä, että mitä meidän kyytipalvelu. Ehkä toi on tabletti, onko ne siitä kätevän, jos mä ne kävelyn nimeä ja tulen vihakommentti. Jos puhelin ei halua olla yhdistön halunen, niin mä voin bännätä noin tuolla tabletilla niitä. Tableti on siinä pelastus. Niin kuin on varmaan huomannut, niin kuin mun puhelin jota chattiin kosketusta, jos mä painan siinä. Tietokone on vielä semmoinen, niin kuin, jos ajatellaan tietokoneetta, niin tietokoneen viiri, niin se ei koskaan ota kosketushäiriöitä, mutta sitten kun mennään kaikki tosi kosketusnäyttölaitteisiin, niin sitten tuleekin kosketushäiriöitä kyllä paljon. Mm. Jos on esimerkiksi semmoinen, että ei vaikka halua jotain tiedostoa avata, niin puhelimella tai tabletilla se on mahdollista, että voit vahingossa joku tiedostoa avata. Ai kyllä. Kello on vielä edes paljon. Ei. Taas etuajassa. Jes, mitä? No. YouTube on ottanut nokkiis. Mistä? Siitä kun meidän toi ovikello soinu. Siitä on tullut tekijäoikeus. No ei sit voi siitä tekijäoikeutta pistää. Joo! Mä eilen huomasin vanhan videon, missä soi joku ovikellon biisi, ja se on tunnistanut sen. Miten se nyt siitä helpottiin tekijäoikeutta? Se on kyllä perseestä. Ei mikään ovikello. Ei se pitäisi olla tekijäoikeus suojattu sisältöä. Ilmeisesti. Ovikello, tiedätkö? Jos ajattelet, että se olisi melkein sama kuin Nokian tunnari soi ja siitä kuka tehtäisi tekijäoikeudella. Ilmeisesti se on joku tunnettu kappale.
Jos on se joulupiisi. Ei ollut joulupiisi. Mä yritin etsiä, mutta ei ole löytynyt. Mut joo, mä taitan nyt lopetella, kun mä menen nyt töihin. Joo. Suosit varmaan moro.